9 minuuttia raitaa jäljellä, akku on 158 minuuttia. Kävin tässä vähän herätin ostoksia tekemässä. Saaremaa votka. Kylmää ja... Nyt se sitten alkaa. Soda Scream meininkiä. Siellähän on kypörttikone. Vitun hieno Desingion. Desing. Sitten mulla on tommonenkin tuli. En mä tämmöstä juo, täytyy antaa varmaan eteenpäin. La Rose. Selbration. Bruttia. Onks tää valkkaria tai jotain? Oh, kai. Vittu. Nopee saa, joka tulee hakee to. Aivan varmasti. Näin. Tässä ollaan kirpputorilla lähdössä. Vittu, ei kuskia näy missään. Jumalauta. Oven taaksekin on jotain ilmestynyt. Epämääräisiä kasseja. Mä ajatan vittu video. Hommaan toi, kun toi yksi miksu käy nyt täällä. Näin monta kassia perkele. Tää painaa. Mitäs vittua täällä? Tää on painava. Ei jumalauta. Vittu näistä. Ja joku kassikin. Ei muuta kuin tutkailemaan. On tää kyllä. On tää kyllä joku minuutti mennyt. Aloitetaan tosta noin. Tosta noin sitten. Samoin tie. Ei jumala, tuollahan vilkkuu heti tommonen virun valkea. Helvetti, kiitoksia. Ei mun olisi tarvinnut alkusakaan käydä, saatana. Mä en tiedä kenen, kuka tää on tuonut. Ellei kohta viestiä löydy. Perkele. Onkohan tää 80? 40, on sekin. Joo, toimii toikin. Kiitoksia, saatana. Ei mun olisi tarvinnut alkossa käydä ollenkaan, saatana. Mitähän täällä on? Crosshair. Hiusten puhalin. Mitä jumalauta. Täällä on mulle virtalähde. Mikälainen tää nyt on? 500 kait. Jumalauta. Onko tää 24 pinni? Homma on. Jumalauta. Kestäisiköhän 500 crosshair. Meininkiä ja nippusiteitä. Jumalauta. Kiitos. Täällä on kaikkea muutakin. Kiitos. En tiedä onko ehjä vai ei. Jumalauta. Kiitos. Perkele, kun se ei varmaan kestä toi. No tästä tulee ainakin yksi testikone. Loman aikana. Aivan varmasti. Ja sitten jatkuu. Mitä täälläkin on? Kyllä mä sitten melkein rupeen jo arvailla. Tyyliin on tuon tosiaan lähetyksiä perkele, niin kiitoksia nyt saatana. Niin. Täällä tulee näköjään vittu jytkyjen jytkykortti, saatana! Mikähän tää on? Onks tää PCIe ja onks tää uusi? Ei oo uus. En tiedä toimiko tääkään perkele. Mut kaikkee saatana on. Jumalauta. Jytkyjen jytkyvä. Ei saatana. Kenekohan nää oikein on? Luulis nyt viestiä tulevan. Viestiä tulevan saakeli.
Ai, kyllä tää on jytky. Täällä on asema. Sata. Asema. Varmaan DVD. Kiitoksia. Onko täällä mitään viestiä? Ei oo viestiä. Viesti tuo. Viesti vie. Ai ai ai. Perkele, täällä on. Tää painaa. Ostaa joku saatanan korke. Kohta mulla. Ai. Mikä jumalauta täällä painaa nää lujaa. DJ Pate, 246. Terveisin Jokeri Pokeri 17. Vähän meininkiä. No vittu. Vähän meininkiä. Kiitos nyt saatana. Vähän meininkiä. Ei se aukea. Otamme voimatyökaluja. Raps. Ja mitä laatikon sisältä tulee? Painaa varmaan 10 kiloa. Mikä tämä on? Onko tämä minitietokone? Vai joku DVD-sorti vai mikä täällä on? Okei, no. Saatana, ei saanut vielä mitään. Mikä tämä on? Onko tämä? Mikä helvetti tää okei, no. Onko tämä tietokone? HP. No onhan tää joku saakelikone. No voi helvetti että. Kaikkea sitäkin on. Mikäs toi on? Onks toi vielä niin joku vittu tukiasemante? Näytöshän korttikin näyttäis olevan ihan ok. Äänipiiriä niin perkeleesti. Painaa aika silmältä. CD kiitämään, ei kun verkkohommaa en näytä teille. On se kyllä saakeli. Windows Vista. Mikä Pentium M. En sano, mutta nyt loppuu minuutit. Näihin kuvia tunnelmiin. Ei kun akku loppuu, satana. No niin, kiitos nyt saakeli Jokeripokerille. Mahtavaa.